Pekka Virta, 5-3 kotivoitto. Oli aika mukava suoritus joukkueelta. No mukava, mutta hyvä, todella hyvä, että oltiin koko ilta kyllä parempi, että vieläkin täytyy aika paljon parempi olla, että näköjään voittaa, siis tarkoita sitä, että oman päähän tasaisen väliä ja maaleja, jotka pystytään tulevaisuudessa kyllä estämään, että tekee sen homman vähän vaikeaksi, mutta sitten taas toi alipaikkamäärä ja hienot maalit ja kyllä me tänään tämä ensi ehdottomasti niin kuin ansaittiin. Oli hieno suoritus Lassi Lehtiseltäkin tuossa kotiyleisö edessä. No joo, Lassi Lehtiseltä ja monelta nuorelta pelaajalta, että toivottavasti ja uudelta pelaajalta tässä joukkueessa. Toivottavasti se fokus pikkuhiljaa alkaa kääntyä niihin pelaajia, jotka tämän Lukossa pelaaja tuolla jäällä on. Että kyllä siellä hienoja tyyppejä on kasvamassa ja todella hyvin pelas nuoret Heinola taas kerran. Nyt jo neljännen pelis peräkkäin ja Reunanen. Ja sitten katsotaan, pystytäänkö vaihtamaan taas seuraavaan peliin vähän tuoretta, että meillä on tuo hyviä pelaajia vielä odottamassa peliaikaa.